Joo, meillekin on tulossa ainakin 10 vierasta. En mä taju, miten mä selviän tästä. Ai niin. Mulla ei ole mitään haju, mitä mä ostan siellä lahjassa. Sekin vielä. Ei, nyt mun pitää katsoa kalenterista. Oota vähän. Joo, mä hoitan sen silloin tiistaina. No, ehkä suurin piirtein 3 aikoihin. Niin, no onneksi on sentäs kinkku ja kuusi hommattu. Mitäs te meinaatte uutena vuotena? Ootteko miettinyt yhtään? Joo, melkein kaikki on jo hommattu. Tuokaa vaan, mies on kotona silloin illalla. Äiti, kato! Oota hetki, minun tulee joku hätänä. Mikä hätänä? Kato!